Juuri tervetuloa Veitara Median tämmöiseen videovälitteiseen kesähaastatteluun. Kiitos, kiitos, kiitos. Ilolla ollaan täällä. Joo, ja voidaan samalla toki julkaista sun tekemä uusi sopimus. Kasvattaja seuraasi Veiterään vielä ensi kauden ajalle, ja voitko kertoa hieman sopimuksesta ja sen luonteesta? No joo, joo. Tuossa oli vähän oli keskusteluja ehkä tuonne länsinaapurikin puolelle, ettei kai se mikään salaisuus ole, mutta nyt sitten vähän monien asioiden summana niin ajateltiin, että on hyvä olla vielä Suomessa ja mikä muu paikka se sitten Suomessa olisi kuin tämä Veitara. Että ei se, että sanotaan, että organisaationa se ei paljon niin kuin bändiliigasta parane ja tietysti täysin Veitara sydän, niin sitä kautta se on helppo ottaa vuosi vielä ainakin täällä Veitara parissa. Juuri näin. Ja nyt kun tiedetään, että ensi kausi on valmistautuminen teillä jo täydessä käynnissä, niin mitkä on ensinnäkin sinun tavoitteet ensi kaudelle ja onko teillä jo joukkueessa mietitty jotakin tavoiteasetantaa? No ei varmaan joukkueena ole sen kummemmin vielä tai mitään konkreettista. Tuossa oli palaveri oli pari viikkoa sitten ja kun käynnisteltiin tätä juttua, niin siinä painotettiin ehkä sitä, että kun nyt on muutama aika iso pelaajasiirto ja pelaajalähtö meidän rosterista, että nyt on niin kuin iso kesä monelle sen kesäharjoittelun kannalta ja siinä on niin kuin 10-12 kaveria, ketkä pystyy vielä nostamaan tasoa tosi paljon, niin painotettiin sitä, että nyt mitataan niin kuin kaikki irti ja tuntui siltä, että joukko on tosi motivoitunut kesätreeneihin ja mikä sitten ehkä omaa treenaamiseen, niin kyllä siellä on mietitty muutama semmoinen pääpiirre, että minkä kautta voisi ottaa taas uuden levelin ja nousta uudelle tasolle itse. Joo, hyvä näin. Niin kuin viittasit tuossa, niin joukkue hieman uudistuu ja on toki pari vahvaa poislähtiä, mutta on myös uusia nimiä, niin kuinka arvioit tätä uudistumisen ikään kuin luonnetta suhteessa edelliseen kauteen, siis edelliseen uudistumiseen? No joo, kyllä se, no tietysti tuttuja kavereita nytkin ja silleen tutut pois lähti, että tietysti Eetu ja Ere niin on ollut tosi isossa roolissa meidän pelissä, että se ehkä mikä varsinkin Eetussa on ollut, niin kuin todella palloahne kaveri, jos näin voisi sanoa, ja niin kuin on isossa roolissa tietysti, ei sitä käy kieltäminen, niin minä näkisin ennemminkin, että nyt on niin kuin tosi hyvä mahdollisuus meidän nuorilla äijillä ottaa se vastuu. Sitä ei tarvitse kenenkään yksi ottaa, mutta sanotaan, että nyt se totta kai joukkueen peli joutuu vähän muovaamaan, että sen pitää muuttuu vähän erilaiseksi, mutta siihen on niin kuin kaikki edellytykset näillä meidän nykyisillä pelaajilla, ketä tässä on, että se peli pysyy hyvänä ja miksei jopa paranisi ja se, mikä Joonasesta, niin ihan niin kuin älyttömän hyvä hankinta meille, että on niin kuin pystyy pelaamaan vähän joka paikalla ja sitten sitä kautta myös kokenut pelaaja ja ollut tietysti täällä tuttu kaveri monelle, niin ei ole mitään sopeutumisongelmia varmasti. Että ihan hyvältä näyttää siinä mielessä. Joo, ja tämä tuttuus toistuu myös sitten valmennuksen puolella, eli Tero Niemisellä on ja koko valmennusryhmällä on niin kuin ihan helpompi tilanne lähteä taas viemään uutta kautta kohti kuin viime vuonna. No joo, just näin, että varmasti kuitenkin Teuppa ja YÖ niin oli eka vuotta viime kaudella ja siis tosi hyvin meni, että se on Teupalla paljon on niin kuin intoa ja halua kehittää itseään ja myös niin kuin siihen taktiseen puolelle on varmasti niin kuin paljon annettavaa. Nyt YÖ on taas niin kuin vuoden kokeneempi ja tuntee porukan paremmin, että vois kuvitella ainakin, että se siitä kehittyy vaan ja uskon ainakin itseä ja on todella luottavaisin mieli, että on tulos hyvä kausi myös siltä puolelta. Hyvä näin. Ja jos ajatellaan vielä no vaikka näitä tavoitteita ei silleen ole vielä asetettu, mutta bändiliigan vastustajat tunnetaan, tiedetään siirtoja muista seuroista, niin mitä näet, että mitkä siellä on niin kuin Veiteran keskeiset päävastustajat, kun lähdetään tahkomaan ensi talvea?
No kyllä, mikä oli jo nyt niin kuin tuossa edellisellä kaudella niin kuin tosi kiva, että se taso nousi monella joukkoilla ja se bändiliigan kärki oli niin kuin huomattavasti tasaisempi, mitä on ollut moneen vuoteen. Ja no nyt tietysti Akilles kasaa taas hyvää porukkaa ja silleen pysyy porukka heillekin hyvin kasassa, vaikka muutamia lähtiöitä on. Et hyö varmaan lähtee ennakkosuosikin ensi kauteen, mutta sitten taas Naru kerää, niin enää varmasti oli jo niin viime kaudella tosi potentiaalinen, niin on ihan huippu. Sitten siellä on myös kampparit, hauskan vellokset jatkaa siellä ja ne nuoret kaverit siellä niin nostaa vielä varmasti tasoa. Et kyllä on taas tulossa tosi mielenkiintoinen kausi ensi kaudesta bändiliigasta ja kyllä myös saadaan niin kuin tehdä ihan kaikkemme, että me ollaan siellä kärkikahinassa. Joo, se on kaiken kaikkiaan suomalaiselle jääpallolle hyvä asia, että tulee enemmän niin kuin tason nostoa sinne liigan kärkipäähän ja miksei tietysti koko linja. Entä miten näet itse nyt, kun olet vakiinnuttanut paikan siellä veteraankkurina ja maalivahdilla, olet seuraat sitä peliä sieltä omalta tontilta nähden, niin miten näet, miten bändyliigassa peli on kehittynyt tässä muutamien viime vuosien aikana? No kyllähän se varmaan niin kuin kaikessa urheilussa nykypäivänä, niin se on kehittynyt siihen suuntaan, että vauhtia tulee enemmän ja siihen urheilullisuuteen koko ajan löydetään uusia keinoja parantaa sitä, että automaattisesti tulee siihen vauhtiin, mutta että varmaan se on niin kuin suurin syy, että se varsinkin niin kuin top 6 joukkueilla, niin se harjoittelu ja sitä kautta se pelitaito ja vauhti niin on kasvanut varmasti. Joo. Tämä jää nähtäväksi, millaisia suorituksia ensi vuonna nähdään. Jos katsotaan tuonne syksyyn, niin vielä ei ole oikein varmuutta siitä, miten World Cupit ja harjoitusturnaukset vaikkapa nyt Ruotsin suunnalla tapahtuu. Ja ketä World Cupiin menee tai pääsee, mutta onko teillä vielä puhuttu mahdollisesta Ruotsin jaksosta tässä ennen Suomessa alkavaa kautta? No joo, kyllä nyt on niinku toiveessa, että sinne päästäisiin. No, ei, nykyisin ei tiedä yhtään varmuudella vielä, mutta kyllä se silleen lupaavammalta ainakin näyttää kuin viime vuonna, että sinne päästäisiin. Ja kyllä täytyy sanoa, että oli viime syksy, niin on jääpalloilijalle aika pitkä aika olla siellä. Että kyllä ne muutaman viikon leiritykset siinä syksyllä niin tekee niin kuin tosi hyvää ylipäätään pelaajan mielelle ja joukkueen ilmapiirille. Ja niin, oli tuossa puhetta, että sinne kyllä lähetään, jos vaan kaikki sen sallii. Tässä edetään nyt tämä kuluva kesä alta pois ja kesätreeniä on sinun hahmosta näkee. En tiedä, miten sä oot asetellut tämän kuvakulman, mutta hyvin on sporttisen näköinen Topi Peukkuri siellä toisella puolella ruutua. Mitä sun kesää muuten kuuluu, kun harjoittelu? No joo, kyllä just itse asiassa mietin tuossa, että nyt alkaa olla sen verran paljon harrastuksia, että kohta pitää jättää joku pois. Että nyt on tosiaan vähän puras tuo golfkärppäinen puras, siihen menee aikaa hirveästi sitten. Tulee pelautua paljon kaikkea muita pelejä ja sit purjehittua ja sulkapalloa ja tennistä ja korista. Et joku ehkä jää vähän vähemmälle pakosti, kun aloitin vielä uudet työt tuossa kuukausi sitten, niin siinäkin menee vähän aikaa. Et kyllä tässä on niinku vauhdikas kesä tulossa, kun tämän kaiken lisäksi niin tavoite on kuitenkin laittaa mies aika rajuun kuntoon tulevaa kautta varten. Se on hyvä näin, ja Boltworksillä kaikki toimii hyvin. Kiitos. Anteeksi, toistin sen, että... Olla vähän yle kuuluttua. Niin, sanoin sen, että Boltworksillä kaikki toimii hyvin, ja uusi työpaikka on hyvä motivoiva ympäristö. Joo, kyllä. Että ihan huipputyö ja huipputyörooli, että sanotaan, että on sielläkin puolella haasteita, niin kyllä tässä on niinku mies semmoisessa viritetyssä tilassa tällä hetkellä koko ajan sopivasti.
Se on oikein hyvä, se antaa hyvän lähtökohdan kohti syksyä ensi talvea. Topi Peukkuri, kiitos haastattelusta ja oikein lämmintä, mukava kesä. Kiitos.